Tervetuloa minä Kanetella taas tartulla jälleen Minecraftin pariin. Siitä on pitkä aika, kun tein viimeksi videota, jo ehkä 1 päivä. Joo, perfect, joo. Niin nyt kun minulla on 11 tilaajaa, teen 10 tilaajan spesiaalin. Ehti tulla siis 1 tilaaja siinä välissä, mutta mulla on ollut kiireitä. Niin nyt mä oon täällä mun museolla, koska mä rakennan varmaankin uuden kerroksen. Mutta arvatkaa mitä varten. Ottakaa kommenteihin PLZ. Niin jatketaan vähän niinku tätä tälleen. Otetaan nämä blogit tälleen. Niin katsotaan niin, että tähän niinku tulee aina kerros enemmän. Niinku mitä enemmän tulee tänne kamaa ja silleen. Alin kerros on nyt niinku täynnä. Mutta seuraava kerros tulee myös ainakin vähän täydimmäksi. Sitten laitan nämä sileät hiekkakivet. Tolleen noin pikkukuvit, esim niinku, jossahan on noin creeperin naamat, sitten vähän muutakin tuommoista niinku juttua noissa veistetyissä hiekkakivissä. Mä tykkään ehkä enemmän kuitenkin sileästä hiekkakivestä. Mutta se on ihan kiva käyttää, tää ei ole niin tylsän näköinen ehkä. Ja se perustammipuuta. Oi ihanaa, normaalia tammipuuta. Sitä paitsi puhelinkin on ollut vähän pottuvilevaa, eikä ole antanut minun kuvata videota, koska tila on vähissä, mutta poistin pari sovellusta. Joo, eli niin kun tyylin kaikki muut paitsi yksi, joka on WhatsApp. Jos se vieläkin sanoo, tila on vähissä, mä oon silleen, joo, ei kiinnosta. Ole hiljaa. Tyhään, lol. Mutta joo, varmaan moni saattaa arvata kuitenkin, mitä mä aion tehdä tähän kerrokseen tässä. Mutta kaikki ei saata arvata. Kaikki ei saata arvata. Näin. Ja arvatkaa myös, miksi minulla on kiireitä. Tänään varsinkin niin oli aika paljon kiireitä. Mä olin silleen, että juu, erittäin reilua. Arvatkaapa, mikä se oli se reilu juttu. Onko toi tammepuuta vai viidakkopuuta? Kokeillaan katsoa, miltä sanotaan, jos olisi viidakkopuu. Ei näytä samalta. Eli perustammipuu. Ok. Mikä toi ääni oli? Konen ihme ääni. No. Saatan olla jälleen kerran hiljainen taas vähän vaihteeksi. Sadface. Toi lasi ei ainakaan tullut tielle. Tie. Huom. Tämä on tie. Tähän nuoli. Tyhmille tie. Lol. Sitä siinä. Huom. Epin vitsi. Sitten kaikki tyhmät sille. En ymmärrä. Ja joku oli laittanut yhden videon kommenteihin, että ei tykännyt minun videoista. Olen surullinen. Mutta jos joku ei tykkää mun videosta, ei oo pakko katsoa. Kukaan ei oo pakottanut. Alkaa tulkaa haukkumaan tosta videoita, jos ette tykkää niistä. Sanokaa vaan, että... Niin. Sanokaa vaan, niin laittakaa vaikka vaan yksinkertaiset dislike. Ja sitten mäkin aina sanon videon lopussa, tykätkää jos tykkäsitte, älkää tykätkö jos ette tykännyt. Niin älkää tykätkö jos ette tykännyt. Ja sitten se on simppeli, mä tiedän, aha ette tykännyt, en tee videoita. Ja kommenteihin voi laittaa tietysti ideoita tuleviin videoihin. Että mitä teet tulevissa videoissa ja katsotaan aikaa. Se on tosi tärkeää mulla katsoa
aina aikaa, että riittää video. Mutta hei, mä teen tän lattian tästä valmiiksi sitten, niin skipaan sen jutun, että teen lattian. Kyllä, totisesti. No niin, ja sitten viimeiset palikat. Noin ja noin. 2 viimeistä palikkaa, juu. Kyllä. Oli 2 viimeistä palikkaa, niin en mä katso vähän täällä. Onko se alkaa saada puuta, tässä on vähän niin toisinpäin, mutta ei se haittaa. Nyt on vaan helppo pistää vaan nämä puut tälleen, koska ei tähän tarvitse varmaan paljon enempää korkeutta, en mä tiedä. Skeleton kuolee. Epäkuollut kuolee. Mitäköhän tarkoittaa, kun epäkuollut kuolee? Hei, sun pitää palaa. Äsken se oli ihan liekeissä, nyt se on kuollut. Otan tästä vähän tätä pois. Näyttää vähän semmoilta. Ehkä. Kaikille. Ei näyttää se semmoilta. Se näyttää paljon enemmän myrkkyseltä nyt. Joo, ei kiinnosta. Minun mielestä se on tasaisempi. Vieläkö tikkas tuohon? Pyytään nämä kaikki pois. Mitäs me katsotaan? Mä aion käyttää tätä. Miksi ei tätä? Tää on tätä vaaleampaa. Otetaan vähän mustaakin. Ja tietysti valopalikka. Tää ei oo hieno palikka, eikä se oo valo, vaan tämä. Noin. Katsoin nopeasti aikaa. Ei kulunut 2 minuuttia. Lol. Tommonen. Pitää tehdä vähän korkeampia kummastakin. Kymmenen. Tilaaja. Ja tuohon vaan pikkukyltti tilaaja. Tää on kyllä niin eeppisen näköinen varmasti. Kun tässä on vaan isolla kyllä sitten pikkukyltti tilaajaa. Mä kyllä olen laittanut tänne muitakin tilaajamääriä luultavasti. Tai isolla tekstillä kuitenkin, että näkyy vähän paremmin. Pottu. Mä skipasin sen kirjoittamisen. Kuitenkin se oli vaan pientä sählöistä. 10 tilaajaa. Tuohon vielä erikseen kylti huutomerkki. Ei mä tiedän paremmin. Tai ei näytä huutomerkiltä. Otan tohon 2 pikkuvaloa. Tätä vähän mustalla tätä taustaa. Noin. Ehkä sitäkin noikin voisi olla mustaa. 10. Sitten tuossa oikein pienesti tilaajaa. Tää ei enää kovin hyvin edes. Pientä yskää minulla. Ehkä se nyt on ihan hyvä. Olisiko näin parempi? Se ei näkyisi niin hyvin, mutta ihan hyvin se näkyy. Siinä se oli yksinkertainen, mutta kuitenkin. Niin, seuraava spesiaali tulee, kun saan 20 tilaajaa. Joka 10. Aina kun 10 tilaajaa tulee spesiaali, koska kanavani on niin pieni ja surkea ja kukaan ei tykkää siitä. Joten jätän nyt itseni tällaiseen verkkoon, mutta lennänkin pois. No saa lentää. Mä teen leivää eikä fly troll. Hei muuta, mä esittelen myöskin uuden rakennuksen. Mä oon yrittänyt tehdä tästä videota, mutta se puhelin potuili. Tämä on dojo. Tämmönen kun on Ninja dojo. Täällä on skyttejä, eeppisiä tämmösiä pukuja. Aina parhaimmissa enchantit ja tälleen. Ja sitten on tälleen nunchakit, fitness potioneja ja vähän se
mestariheittotähti, jota ei voi heittää heittotähtejä. Tämä on bovitusjuttu, siksi tässä on kurpitsa. Ja okat, en mä tiedä, vaikuttaa se okat, mutta kuitenkin. Niin sen takia, että niin kuin opittelee paremmin ampumaan sillä bovilla. Koska niin kuin se heiketään näkää, että jos osaa kyrpitsäpäässä ampua, niin bovilla, niin osaa ilmankin varmaan. Eli tämä on mestari ninja-setti ja näitä pitäisi olla varmaan, eikö hetkinen. Niin nämä on ruskeita kautta vihreitä, vähän sekoitettuna. Niin vähän niin kuin, että ne on opetusluontoon, niin siksi nämä ei ole timanttia. Koska niin, jos kertoo niin hyvät, niin kuin tämmönen mestari ninja, niin eihän se tarvii edes niin kuin mitään noin hyvää armoria, semmoista timantti. Eikö niin? Se opettaa hyvin. Mutta muut aseistut on ihan hyviä. Tässä on tää moderni talo keskeräinen vähän. Puuttuu enää semmonen katto. En mä tiedä minkälaisen siitä teen kunnolla. Tässä on tämmönen vessapaikka alla, niin siksi tässä on nämä. Mutta mä en varmaan vaihtanut joskus mulla toikin, mutta ei se haittaa. Minkälaisia ne on tolleensa nyt, niin ei se haittaa paljon. Mut joo, mä saatan tehdä tosta tasa katonkin silleen jollakin tietyllä tavalla, mutta yskää vaan on, niin mä saatan joskus vaihtaa sen. Ja yrittäkää keksiä, mitä tähän voisi rakentaa jotakin pientä, jotakin melko pienehköä, joka ei vies niinku paljon tilaa, koska tässä ei ole kovin paljon tilaa. Videon kohtaa se maksimipituus tai silleen, eli 15 minuuttia. Loistavaa. Taas tasoittelemaan maata, mä en tyylä, mutta ihan sama. Random puu, kysymysmerkki. Tämä voisi ehkä tehdä jossain puistoon, ihan pienen taas. Ja ton sairaala, niinku, mä olin siellä aika nuobi rakentamaan, mutta mä saatan vielä vaihtaa sen paremmaksi, joten älkää huolikaan. Mutta kiitos kaikille, jotka tilasivat kanavani. Sain 10 tilaa. Tää on aika hyvä tasainen muuten tehdä kaikki outrot ja introt, mutta niin oli oikein mukavaa saada 10 tilaajaa, niin on se minulla. Mutta niin kiitos kaikille, jotka on tilannut. Niin tilatkaa vain enemmän, saan enemmän tilaajia, teen enemmän spesiaaleja. Ja niin. Tykätkää jos tykkäsitte ja älkää tykätkö jos ette tykännyt. Ja sumaaminen se olisi kiva. Saisin lisää tilaajia ja tietäisitte myös milloin minulta tulee videoita. Ja se oli minä Kane täällä taas ja se olisi sitten moi moi!